Selvä. Mitä se maksaa? Se maksaa 3 kippikolikkoa. Okei. Tossa. Kiitos. Ja lippu onkin sellainen lippu, virtuaalilippu, että se merkitään tänne. Mene vain. Ahaa, okei. Moi, mä oon Choco. Varmaan huomaattekin. Minä siis olen tullut sanomaan, että Lemon on tullut. Itse asiassa uusi nimeni on nyt Lemon. Eikä ole! Hei, Lemon tulee tänne kohta! Katsos, te ymmärrätte, että katsos, Lemon on Chocon uusi käyttäjä, joten minähän voisin olla aina mukana. Hei, buu! Hei, buu! Mitä täällä tapahtuu? Oh. Mitä sinä nyt siinä oikein yrität, kun minä tässä juonnan? Kuule, sinä et juonna enää mitään. Minun nimeni on Lemon. Ja sinä olet Choco. Tämä ei ole Chocon moi kaikki video, eikä todellakaan siitä tule sitä. Mutta kun mä en löytänyt mistään muualta töitä. Kuule, mene kunnollisiin töihin. Ei Aasin töitä. Hei, kuule, vipi minä kinttuihin siinä, pikku typpy. Ne täytyy viedä ajoissa Lemonin studioon. Oi, mä yritän. Ai, kuule, sinä saat potkut! Häivy täältä! No niin, toivottavasti Chocolle käy hyvin töissä. Elikkä nimeni on Lemon ja minä tulen ilmoittamaan teille, että Lemon on Choco uusi käyttäjä. Toinen videomme on siis Lemonin sitruunaisia juotavia. Vaikka kysymysvisa olikin teidän puolellanne, niin saa tulla haamaan! Jippi! Jippi! Mä tahtoo veivaa. Mä tahtoo veivaa. Te tahtoo. Mä tahtoo veivaa. Kaikki maailman tytsylit ja jotain. Mä tahtoo veivaa. Te tahtoo veivaa. Mä tahtoo veivaa.